Hyvää huomenta. On huhtikuun 20. päivä. Ja tänään oivallusten pajassa puhumme siitä, miten uusi tieto tallennetaan pysyvästi muistiin. Päivän viesti. Intervallikertaus on tanssia oman muistin kanssa. Askeleet otetaan juuri silloin, kun tieto on jo lipumassa karkuun. Opi oikeaan aikaan, ei enemmän. Miksi me unohdamme? Itse asiassa se on supervoimamme ja suojamme. Kuvittele, että aivomme ovat erittäin tiukka sihteeri. Joka sekunti he saavat valtavasti tietoa. Bussin numeron, ohikulkijan silmien värin, uuden vieraan termin. Jos he säilyttäisivät kaiken, tulisimme hulluiksi päivässä. Siksi sihteerin tärkein tehtävä on poistaa roskaposti. Jos kuulemme jotain vain kerran, sihteeri sanoo, tämä on vahinko, roskakoriin vain. Jo 1800-luvun lopulla tiedemies Hermann Ebbinghaus osoitti, että menetämme jopa 70% uudesta tiedosta jo ensimmäisen vuorokauden aikana. Elämä palaa siihen. Olemme siis biologisesti ohjelmoituja välimuistin tyhjentämiseen. Miten ohittaa tämä järjestelmä? Salaisuus ei ole siinä, että toistat jotain 100 kertaa yhden illan aikana. Salaisuus on muistuttaa aivoja asiasta juuri sillä hetkellä, kun ne ovat painamassa poista nappia. Aivot käyttävät vähemmän vaivaa, jos tieto on melkein unohtanut, mutta ei vielä kokonaan kadonnut. Tämä tiedon palauttaminen toimii paremmin kuin mikään ulkoluku. Jokainen seuraava toisto vahvistaa hermoyhteyttä ja niiden väliset välit pitenevät. Luodaan oma älykäs
labyrinttimme. Tylsän opiskelun sijaan kokeile tätä. Ensimmäinen kosketus heti. Opitko jotain uutta? Toista se 10-20 minuutin kuluttua. Kerro siitä äidille, ystävälle tai kollegalle. Näin viestimme aivoille. Tämä ei ole melua. Tämä on tärkeää. Toinen hengitys. 24 tunnin kuluttua. Muistele asiaa uudelleen seuraavana päivänä. Etsi lisää tietoa tai katso aihetta eri näkökulmasta. Aivot yllättyvät. Oho, taas tällä. Ehkä tämä kannattaa tallentaa. Vahvistus viikon kuluttua. Tarkista tieto 7 päivän kuluttua. Tämä on lopullinen signaalimme siitä, että tarvitsemme tätä tietoa säännöllisesti. Triumfi kuukauden kuluttua. Viimeisen toiston jälkeen uusi tietosi siirtyy väliaikaisesta varastosta kultaiseen kirjastoosi ikuisesti. Miksi tämä on tärkeää itsetuntemuksen kannalta? Kun unohdamme jotain, sanomme usein, minulla on huono muisti. Se ei ole totta. Meillä on loistava muisti, joka tekee työnsä hyvin, suojelee meitä ylikuormitukselta. Opettele vain merkitsemään se, mikä on todella arvokasta. Kokeile tänään. Valitse jotain muistettavaa ja käynnistä oma älykäs labyrinttisi. Aseta muistutus huomiselle, viikon päähän ja kuukauden päähän. Paras harjoitus on se, kun pakotat aivosi ponnistelemaan muistaaksesi vastauksen juuri ennen kuin olet valmis luovuttamaan. Uskon sinuun. Adventin syleilystä oivallusten pajasi.